No niin, Ron. Tämä juoma parantaa ruokatottumuksesi. No mitäs se nyt silleen kun on auriustoin? Anteeksi nyt vaan, mutta lisää nyt nämä uudikopsiemenet. Noin. Mitäs sä sinne nyt oikein laitat? En mä halua sun keittoa maistella. En mä ees tykkää. Sillä ei ole väliä. Pian saamme tietää. Niinpä niin. Takana. Pitäisikö kattoo? Harry Potter. Minulla on tietoja. Mutta toisaalta, minähän en mitään tietoa kerro. Adios! Joukossamme on Arthuri. Yeah. One for the trouble. Anteeksi oppitunnin keskeytys. Anteeksi oppitunnin keskeytys. Onks tää päällä vai? Joo, sorry. Joo, se on. Anteeksi oppitunnin keskeytys. Täällä rehtori Lassi Kilponen. Minulla on tärkeä tiedotusasia. Ja keskuudessamme on Jonion Keitel, Marttyyri ja uusi tulokas, koira ja 84A. Tämä on tärkeä tieto, sillä tämä tulee vaikuttamaan kaikkien meidän elämään perin ratkaisevalla tavalla. Tässä ei nyt parane heittää mitään katin kontteja, vaan oppikaa elämään asian kanssa. Kiitos. Koulupäivä jatkuu oppijärjestyksen mukaisesti, mutta jokaiseen tuntiin on lisätty koira 84A. Myöskin jokaisen opettajan perseeseen on lisätty koira 84A.